Rauman Äijänsuolla 4. kertaa tällä kaudella voimia mittelevät Lukko ja Pelicans. Kauden aiemmista kohtaamisista ei ole heronnut lahtelaisille edes sitä paljon puhuttua lämmintä kättä. Pelicans vastaa ensimmäisen erän ainoasta maalista. Arsi Piispanen ohjaa ja Latvalan viivakudin ohi ruotsalaisvahti Mikael Tellqvistin. Piispasen kauden 3. maali näkee päivänvalon ajassa 16.26. Äijänsuon avauserässä nähdään vielä 2 miehen kohtaaminen, kun Lukon Charlie Cook ja Pelicansin Antti Tyrväinen paiskaavat tittelit ja hanskat sivuun. Pienen välien selvittelyn jälkeen Tyrväinen suihkuun ja Charlie Cookille 2+2+10 minuuttia kakkua istuttavaksi. Ja katsokaa kohta, kuinka Jarna Jantunen hakkaa mailalla tahtia taiston tauottua. 3 viime ottelustaan pisteitä napsinut sarjakärki kuittaa tasoihin toisessa erässä. Eero Elo sutii reboundista kiekon ohi edellisessä ottelussa 0 pitäneen Niko Hovis. Antti Laaksoselle ja Justin Morrisonille syöttöpisteet. 3. erä Raumalla maaleja tarjolle. Lukko hallitsee erää hienokseltaan, mutta hyvän vireen löytänyt Niko Hovinen venyy 3. erässä 12 torjuntaan ja vähämaalinen ottelu venyy lukemista 1-1 jatkoajalle. Jatkoaika jää pelaamatta vain 4 sekuntia. Antti Laaksonen aloittaa ja Charlie Cook tykittää verkot rullalle Niko Hovisen selän takana. Jenkkipakin kauden 8. maali pitää Lukon yhä tiukemmin kiinni runkosarjan voitossa.